No niin, no nyt unboxataan paketti Japanista. Tässä olisi niinku sitä pakettia. Tässä lukee, että From Japan. Otukai, personal shopper. Sitten tässä on... Siinä lukee Kushiken. Ja sitten siinä on jotain hintoja, mitkä on vähän niinku eriä. Mä en edes muista paljon tää maksu. Mut Japanista niinku on. Small package Kyoto Japan. Et nyt tää valo näyttää tosi oudosti tänne taas. Ja mä en viitti näyttää omaa osoitetta tässä. Mut tossa sanotaan, että model. Eli täällä on niinku kliseisesti siis figuuri Japanista. Mä en tiedä, onko toi se, niinku sen nimisen jätkän, kun lähetti, mutta mie. Eli siehän se oot, mie ja sie. Ja paketti on niinku tämän kokoinen mun käteen verrattuna. Et, joo, nyt tuossa räkää taas tuossa. Toivottavasti tää osoite ei näy, että mä en halua niinku näyttää sitä ihan sentään. Joo, no mun pitää varmaan tuolla veitsellä vetästyttää taas. Eli... Eli se nyt avataan tästä. Mä oon aika karseesti. Avataan karseesti ja sit veetään ulos se niinku täältä. Tää on vissiin liimattu pohjaan. Ei se ollutkaan liimattu pohja, mutta se oli ainakin paketoitu tällä. Eli jos tää nyt saisi semmoisen sopivan filmausasennon tää. Et mä varovasti nyt avaan tän vaikka. Tälleen niinku tää. Ja sitten se oli niinku tällaisessa ympäröity tällaisella vaahtiksella ja sit tää itse juttu on niinku näköjään pussissa. Eli tätäkään mä en ehkä saa auki yhdelläkään. Pussi avataan niinku tälleen aika rennosti. Niinku sellainen ihan kuin joku petor susikoira repisi tän auki tän paketin niinku jouluaattona. Siinä oli toi suojapussi vielä. Ja sit tässä on vielä tämmönen paperijuttu. Ja sitten, eli suojaukset aika jeesit. Eli tää on siis niinku uutena ostettu tämmönen Pro Mega figuuri. Mulla ei kato yhtään tällaista mies Mega figuuria. Ja tää on ihan aito siis tällainen tän sarjan Super Hornet. Tää on itse asiassa tosi siistin näköinen muutakin. Tuossa näkyy mitä kamaa siinä sisällä. Tästä automaattizoomaus tosi outo. Näkyy noit osaset, sinkoja ja kaikkea tommonen, niin tommonen se niinku on. Eli tää on semmonen, että tätä saa tosi siistejä asentoihin ja kaikkea.
Ja sitten tämä irtosi tietenkin hintalaatusuhdella tosi halvalla tietenkin Japanista. Suomesta tämänkin kostaa, niin sä maksat oikeasti 3-4 kertaa enemmän siitäkin. Täällä on kaikki ihan törkeän kallista. Sitten tässä on tämmöisiä katoakseleita ja kaikkea. Nämä on niitä semmoisia Revoltex-shitteja. Nämä on just hyviä figureita. Ja mä tietenkin tiesin, mikä tämä on. Tai siis niinku, että mä en ikinä osta sokkona mitään figureita tai oo ostanut. Että kyllä mä tiedän, niinku mä tutkin eka, mikä se on ja kaikkea semmoista. Että mä en ostele vaan jotain roskaa randomista. Tässä näytetään, että miten niitä voi taivutella niitä. Mutta mä voisin vaikka avata, mulla on nyt tämmönen suojus tässä, että tässä mä teen niinku savityötäkin, että aihe tein jotain paskaa. Mut paska on hyvä joskus, kun se saattaa saada kukatkin kasvamaan, et se ei ole aina välttämättä negatiivinen juttu se paska. Muista sitä. Nyt avataan tää yhdelkään. Mä voisin varmaan pistää tän niinku muuten lisäsuojaksi tähän, että shitti ei niinku tartu tähän näin helposti. Kato, että tässä voi pitää sitä. Tää on niinku unboxi, niin sit tää on niinku koko roskan unboxi nyt. Sielläkin jotain tommosia pro-tippejä. Tälleen sä veät sen paketin sieltä, idiotti. Lähteeköhän tää yhdelkään? Tuskin lähtee. No, mä siis veän sen täältä suoraan. Ja sen levyn. Eli se on tommonen. Ja sitten tässä on tämmöstä perus Revoltekki, eli tuossa on tommonen niinku alusta, mikä näyttää siltä semmoiselta anime-efektiltä. Se olisi siisti. Se pitää sitä pystyä samalla. Tää on kyllä tosi siisti. Tässä on niinku, mä näen nyt vähän kameran takaa eri tavalla, kun tässä kamerassa on semmonen automaattilaitti. Eli valo siis. Mutta tää näyttää kyllä tosi siistiltä. Mä veikkaan, että onko tää teipattu kiinni vai ei. Jos ei oo, niin sit mä saan veettyä suoraan tän ulos tästä. Ei oo muuten vissiin teipattu. Se on jopa aika harvinaista, mut ihan sen. Oh fuck. No saattaa lentää tuo muotoiltu tämmönen cool heilu teipattu. No kato, nyt tänne AR-arkun sisuksiin pääsee suoraan niinku, kato. Wow, yeah. Tässä on tämmönen Grey Knight niinku. Tulee mieleen vähän. Sitten tässä on näitä tämmösiä kunnon manly ass meininkiä heti. Osaako tää tarkentaa? Kuinkohan monta vuotta taas? Se ei tiedä niinku mitä se tarkentaa. Mä oon huomannut, että tässä kamerassa on semmonen automaatti juttu, että se tässä on niinku, tää näyttää niinku, tää, tai siis ei tää näytä, vaan tää on niinku, tää on joku tämmönen niinku lentokone. Ja sit tää lentokone on kuitenkin niinku joku osa sitä mekkaa. Ja sit siellä on tämmösiä koniksia ja tässä on tää pistoolia. Tää ei nyt oikeesti, tässä on niinku, tää kunno niinku tämmöset miehekästä meininkiä tässä, niinku grenade launcheri tässä. Ja sit koniksia ja raketinlaukasimia, tämmösiä niinku sarjapatteripaskaa. Mä astin tämän sen takia, että tää muistuttaa vähän just jotain. Niinku tää ei ole mitään roskaa Transformer-paskaa, vaan tää on semmoista, niinku tää muistuttaa niinku tätä. Tää muistuttaa, mä näytän näitä samalla tosi, tässä tää on vissi joku lippaa pidin. Siellä on nyrkkejä, nyrkkisääntöjä täällä. Ja sit tää muistuttaa niinku siis tota, mikä se nyt oli. Mä voisin vähän nopeammin näyttää. Se on tämmösen taustamuovil täällä. Munissa on niinku ase. Kiinni. Tämä muistuttaa siis tuota Armored Core-kamaa. Fuck! Jäi paijan ja pöydän väliin, mutta tämä suojamuovi pelasti. Armored Core-tavaraa muistuttaa tämä. Niin kun, siinä on vähän tämän tyylistä settiä pystyy rakentamaan. Et mä pistän tämän kuntoon ja sitten mä näytän sen, mitä se näyttää. Tämä on nyt aika, tää on niinku oikeastaan, tätä voi taivuttaa nytkin jo. Luulisin. En mä viitti nyt kokeillakaan, mä ikin voi sitä. Mä pistän sen asentoon tästä. Mun käsi on siis aika iso, eli tää figuurikin on jonkun kokoinen. Ja tässä tämmönen, näin se on tämmönen, että mihin sä voit pistää niinku laatikkoon niitä pikkuosia. Ja sit no,
Joo, no se on tommonen, että sä saat vedetty helpommin. Mä pistän sen poseen ja sit mä näytän sen, mitä se näyttää. Joo. No niin, siinä on posessa ja sitten... Tää on tosi posessa, kato, eikö se tarkoita jotain suomeksi? Tää on niinku... niinku otettu täältä paketista. Ja sitten siellä on niinku, kato... Nää puukot ja sitten on niinku... Varakäsiä joku... pari paria. Että nämä käät niinku näyttää täysin eri asentoja tietenkin. Että sä voit pistää puukot käteen tai jotain. Ja sitten on se toi säilytyspaketti. Mutta tota, se nyt pysyy pystyssä täällä tämmöisellä anime-efektillä. Et, nyt tässä on nämä granaatinlaukaisimet, mitkä saa irti. Sitten nämä on vissi olevina jotain. Onko nämä paukkuja vai onko nämä jotain... Mä nyt en oo mikään pro tässä asettelussa, mutta täällä on niinku tällaiset lentokoneet näyttävät suihku jetpackit tässä, mitä voi liikuttaa kanssa. Ja sit nää tota niinku nää rakettilaukasimet tai mitkä ammopakit onkaan, niin tota nää saa kiinni nää lootat, jos haluaa, että nää voi avata kummatkin. Ja yhdelläkään se nyt on vähän vaikea. Sitten noin, nääkin heiluu, nää tämmöset välipalet ja pään voi tietenkin liikuttaa ja nää käät voi liikuttaa ja rocket launcheritkin voi erikseen pistää eri suuntiin. Ja oikeastaan niinku joka tyyliin nivel. Tässä on aika outo tää niinku polvijuttu tämmönen, että siinä on aika pitkä toi palkki, kun sen kääntää. Mut sit tuolla näkyy noita niveliä. Ja sit niissä on tosiaan toi sininen malli, mut mun mielestä sininen on paljon paskemman näköinen. Tässä on vähän sellaista niinku aitoa robomeininki. Rocket launcher. Joo, no en mä tiedä mitä tällaisesta unboxing-videosta pitäisi näyttää yleensä, mut tota niinku... Siinä on se... Pysynyt pystyssä on koko vertailu niinku ES-tölkkiin verrattuna, että on kokonaan. Ei mikään hirveä iso, mutta tota, se on aika, oh fuck, kuitenkin siellä tietenkin nappi pohjassa, että sellaista, mä tiedän, pitiks näistä niinku puhua mitään, mutta täällä on niinku tyyli jokainen jointti semmoinen, mitä sä voit liikuttaa. Tossakin jotkut tommoset, että nää on vissiin sit niinku jotkut, että tossa vois pitäis periaatteessa sitä puukkoa, mutta se puukko ei kyllä pysy tossa, että sit vois ehkä asetta pistää ja sit puukot käteen, että sit sillä olisi niinku kaikki mahdollinen tossa repussa. Oon mä nähnyt semmosen posankin tosta, että kai sellaista jotain vois tehdä tästä. Se on aika siisti näköinen. Turhaa mä tälleen varmaan kannata leikkiä ihan, mutta siinä se sitten oli oikeastaan.